Viikinkiaika eli nuorempi rautakausi oli Suomen sukuisillekin kansoille välillä sotaisaa aikaa. Muinaisnorjaa puhuneet viikingit räyhäsivät menemään ympäri Itämerta ja kauempanakin. Samanlaisia hävitys-, rosvous- ja taisteluharrastuksia puuhailtiin arkeologisista löydöistä ja muun muassa säilyneistä eeppisistä runoista päätellen täälläkin, vaikka varsinainen kirjoitettu historia meiltä puuttuukin tuolta ajalta. Tässä videossa esitellään yksi mahdollinen varustus, jossa viikinkiajan suomalainen olisi voinut lähteä sotaan. Tätä rekonstruktiota taustoittaa pohdinta siitä, miltä Suomen alueen viikinkiaikainen yhteiskunta näytti sotimisen osalta. En nyt kehittele tähän mitään typerää aasinsiltaa, kuten että tietokonehan hahmolta puuttuu, eli valitettavasti hän ei pystyisi pelaamaan World of Warshipsia. Seuraa siis mainos, jonka voi skipata, jos ei halua tukea kanavaa. Kuten nimestä voi viisaimmat päätellä tai joku saattaa tietääkin, World of Warships on peli, jossa pääsee sotimaan 1900-luvun ekan puolivälin sotalaivoilla. Ja nehän on muuten mallinnettu oikeiden piirustusten pohjalta, mitä ainakin itse arvostan. Samoin kehittäjät tekee yhteistyötä museoiden kanssa ympäri maailman, eli historiallisuus otetaan pelissä tosissaan. Sääolot ja taistelukentät vaihtuu ja vaikuttaa pelaamiseen. Pelaaja pääsee kipparoimaan sotalaivoja historian tärkeimmissä taisteluissa, kuten Normandian maihin nousussa. Oho, sinne kosahti. Pelatahan voi vaikka ilmaiseksi PC:llä, konsolilla tai mobiilitelefonilla. Jos siis kiinnostaa sotalaivat tai ihan vaan rento ammuskelu, siis pelaaminen, niin kannattaa varmaan kokeilla World of Warshipsia. Kuvauksesta löytyy linkki niin uusille kuin vanhoillekin pelaajille ja sieltä saapi kaikkea kivaa. Tässä pyrin esittämään kohtuullisen varakkaan maatilallisen varustusta. Eli sellaista, joka pystyi varustamaan itsensä ihan pätevästi, mutta jolla tuskin oli valtaa naapuritaloihin. Perusvaatteina toimii yksinkertainen pellava mekko eli tunika sekä housut. Housut on itse asiassa parisataa vuotta vanhempaa mallia, koska viikinkiajalta niitä on meiltä säilynyt niukasti. Mutta lienee turvallista olettaa, että suunnilleen samanlaisia käytettiin. Housujen päälle käärittiin usein säärikääreet, mutta en tykkää käyttää niitä, ja tässä oli muumin kalpealle suomalaiselle muutenkin tarpeeksi lämmin kesäpäivä. Jalassa on villasukkien päällä yksinkertaiset nahkaiset kääntökengät. Vyöllä roikkuu yksinkertainen puukko. Näkisin sen enemmän työkaluna kuin aseena, vaikka eiköhän puukostakin joku ole myös viikinkiaikana saanut. Aikakauden vyöt oli kapeita ja kuvassa näkyvä on ehkä jopa turhan leveä. Eli sellaiset keskiaikafestareilla vilisevät muhkeat vyöt kaikkine lerpattimineen on puhdasta fantasiaa. Käsityömestari Mervi Pasasen mukaan kesäisin ei välttämättä olisi pukeuduttu tämän enempää. Eli Pekka Halosen maalaus on varsinkin ikäisekseen aika hyvä kuvaus esi-isistämme matkalla kesäisiin väkivaltapuuhiin. Mutta koska mielestäni näyttää paremmalta, heitän tähän päälle vielä villaisen takin. Rautakauden vaatteet oli malliltaan yksinkertaisia ja usein suorakaiteen muotoisista paloista ommeltuja. Ymmärtääkseni tämä mahdollisti kankaiden täsmäkutomisen ilman, että materiaalia meni hukkaan, koska kankaiden valmistus oli kauan ennen teollistumista hidasta hommaa. Miesten takit kiinnitettiin käsittääkseni usein soljilla, mutta tässä oli tosiaan riittävän lämmin, niin tempaisin vaan lautanauhavyön vyötärölle. Suomesta on löydetty mitä useampia lautanauhoja sekä näiden tyylejä, joita ei tavata muualta. Kuvassa näkyvä ei edusta sitä upeinta osastoa, vaan sellaista, jonka nyt pystyin vääntämään YouTube-videon avulla. Kuten sanoin, niin jäljittelen tässä kohtuullisen, mutta mahdottoman varakasta soturia, joten haarniska puuttuu. Viikinkiajan oikeastaan ainoita jossain määrin yleisiä panssareita Pohjolassa oli rengaspanssaripaidat sekä rauta- tai teräskypärät. Jälkimmäisestä on kuitenkin löytöjä hyvin vähän ja Suomesta ei ainuttakaan. Pitäisin kuitenkin todennäköisenä, että samanlaisia kypäriä on käytetty täällä kuin ympäröivilläkin seuduilla. Viikinkiajan kypärälöytöjä on Pohjois-Euroopassa ylipäätään hyvin vähän, mutten silti usko kypärien olleen tavattoman harvinaisia.
Voi myös olla mahdollista, että päitä olisi suojattu esimerkiksi metallivanteisilla nahkakypärillä, joita ei ole säilynyt. Suomen väestömäärä oli tuohon aikaan hyvin pieni, arviolta vain joitakin kymmeniä tuhansia. Tästä syystä en usko, että Suomessa oli suuremmin vakinaisia ammattisotajoukkoja tai armeijoita, vaikka puolustusta järjestettiinkin esimerkiksi linnavuorten verkostoilla. Kiinnostaisiko muuten oma videonsa linnavuorista? Viikinkien sodankäynti oli muutenkin enemmän opportunistista ryöstelyä kuin suurten armeijoiden kohtaamisia avoimilla taistelukentillä. Tämän takia mietin, onko suomalaiset korpisoturit välttämättä edes pitäneet isompaa panssarointia aina kovin tarpeellisena. Seuraavaksi päästään käsiksi miekkaan. Miekka on suurin piirtein Petersenin H-tyyppiä, joka ajoittuu vuosille 800–950. Tämä on kuitenkin tehty moderneja lajeja varten, mikä selittää kahvan liiallisen pituuden, jotta siihen mahtuisi suojahanska. Viikinkiajan miekoissa kahvat oli tosi lyhyitä, sellaisia, että käsi siihen juuri mahtui, mutta löysää ei jäänyt. Miekka oli tietenkin aikansa arvoase ja myös varmasti jonkinlainen statussymboli. Siksipä niitä haudattiin runsaasti vainajien matkaan. Keihäät ja kirveet oli yleisimpiä, mutta ei miekkakaan ollut mikään tavaton ilmestys suomalaissoturin kourassa. Suomesta on nimittäin löydetty väkilukuun suhteutettuna eniten viikinkiaikaisia miekkoja. Nämä niin sanotut viikinkimiekat ovat leveäteräisiä eli enemmän viiltoihin kuin pistoihin optimoituja. Roland Wardzecha, yksi viikinkiajan kamppailun tunnetuimpia mallintajia, on esittänyt yhdeksi syyksi tälle sen, että kapeampi kärki jäisi liian helposti kiinni vastustajan kilpeen sitä manipuloidessa. Toki pyöreähkön kärjen saa melko helposti survottua panssaroimattoman vastustajan ruhoon tai silmään, jos sille päälle sattuu. Miekan väistin eli käsisuoja on melko olematon eikä juuri suojaa sormia. Siksi viikinkiajan tunnusomaisia symboleita onkin pyöreä puinen kilpi, jota luultavasti käytettiin varsin aktiivisesti kamppailussa. Kilven keskellä kättä suojaa teräs- tai rautakupura. Kilvet tehtiin melko ohuista liimatuista laudoista, joita piti kasassa nahka tai joskus metallinen reunus. Tämä kilpi on vaneria ja päällystetty kankaalla, mutta olkoon. Nahka olisi ajanmukaisempi materiaali. Elävöityskäyttöön tehdyt kilvet on yleensä paksumpia ja täten painavampia kuin kuuluisi, mikä saattaa antaa historian elävöittäjälle vääränlaisen kuvan kilven käytöstä, kun niitä tupataan vain pitämään passiivisesti torson turvana. Kilven jos heittää olalta roikkumaan, päästään viikinkiajan lempiaseeseeni. Tappara eli sotakirves. Sana on slaavilaista perua. Tapparan erottaa työkaluna toimivasta kirveestä sen leveästä, usein kaarevasta ja ohuesta terästä, joka soveltuu enemmän viiltämiseen kuin halkomiseen. Pienemmistä kirveenterälöydöistä voi toki olla vaikea sanoa, onko ne toimineet aseina vai työkaluina vai molempina, mutta tappara on nimenomaan tappamiseen. Meillä ei tietääkseni ole säilynyt kokonaista viikinkiajan sotakirvestä varsineen, joten ihan varmoja ei voida olla niiden pituudesta. Kuvassa näkyvä on aika lailla maksimipituinen, mitä tulee yleiseen konsensukseen tapparoiden varsista esimerkiksi myöhempien löytöjen ja kuvitusten perusteella. Suurin osa on ymmärtääkseni ollut jonkin verran tätä lyhyempiä. Eli kesäisten historiatapahtumien taistelunäytöksissä viuhuvat tapparat on usein aivan liian pitkiä. Pituutensa puolesta tappara muistuttaa siis pitkälti keskiajan kahdella kädellä käytettäviä miekkoja, joita kutsutaan nykyään yleensä pitkämiekoiksi. Olen sitä mieltä, että viikinkiajan tapparoita on myös käytetty jokseenkin samalla tavalla kuin kahden käden miekkoja myöhäisellä keskiajalla ja uuden ajan alussa. Eli pitämässä vihollista aisoissa laajoissa kaarissa huitomalla sekä muun muassa henkivartioiden aseena, kuten Byzantin keisarien kuuluisalla varjagikaartilla. Mitä siis tarkoitan tuolla miekan kaltaisella huitomisella, että jos on harrastanut vaikka hema-pitkämiekkailua, samanlaiset liikkeet soveltuu aika hyvin tapparallekin.
ja pidän sitä ajanmukaisempana kuin Suomen viikinkitaisteluharrastuksessa yleistä pitkälle sörkkimistä, jolla haetaan hipaisuja raajoihin. Mutta vaikka tässä nyt huitomista mainostinkin, on hyvä pitää mielessä, että hurjasti kun humauttaa, ase jää helposti kiinni vastustajan kilpeen, ja sitähän me emme halua. Hirdmen-kanavalta voi katsoa, miltä se näyttää. Tässä oli näkemykseni suomalaisen viikinkiajan soturin mahdollisesta varustuksesta. Videon formaatti on ikään kuin pöllitty Alex the History Guy-kanavalta. Ja tosiaan, jos kiinnostaa, niin katsastakaa tuo World of Warships. Ja lämpimät kiitokset heille vielä yhteistyöstä. Jos suomalainen historia, mytologia ja muinaisuusko kiinnostaa, etkä ole vielä tilannut kanavaa, niin kannattaa varmaan tilata. Ja jos tämä herätti jotain tuntemuksia, joita haluat purkaa muiden nähtäväksi, niin kommenttikenttähän löytyy tästä tietenkin alta.